Morjesta! Mä oon saanut Mati mun seuraa. Moi! Pitkään aikaa en oo päivittänyt hirveesti näitä vlogeja, mut nyt on aikakin. On vähän kiirusta riittänyt niin töitä kuin kilpailuja. Nyt on kaikki aika hyvin. Just ollaan pitkästä aikaa Matin kanssa vedetty kunnon treenit. Lyhyt yhteenveto, miten kausi on mennyt tähän saakka. Suunta on oikea, sanotaanko näin, mutta ennen kaikkea peli on muuttunut täysin siihen suuntaan, että avautuu aika paljon parempia mahdollisuuksia hyviä niin kuin avausten ja rautapelin myötä, mutta mitä se pelaaminen onkaan, niin se on ollut ongelmallista. Mä oon huomannut, että okei, lyönti keskiarvo on mennyt alaspäin, mutta mistä mä en oikein sano sitä oikein kunnon skoore on se, että mä en oikein lyö niin kuin tarpeeksi lähden palloa. Eli vetsipeli on mulla luokattoman huonoa. Ja niitä ollaan treenattu Matin kanssa nyt jonkun verran, että saadaan niin distanskontrollia. Ja hyvä treeni on semmoiseen lyödä niin kuin, sanotaan 45, 55, 65, 75, 85 metriä. Ja ottaa siihen vielä lisäksi sillä, että sä lyöt kolme eri kaartaa jokaiseen mittaan. Ja yrität saada niin kuin 4-5 kahden metrin sisään. Niin ne se aika nopeasti rupeaa tulemaan tulosta, kun treenaan tällaista. Se siitä, lyhyt yhteenveto. Suunta on oikea, mutta isoin juttu, mikä tästä tuli, mistä mä aikaisemmin olen miettinyt tässä, että me ollaan tehty näitä Matin kanssa tällaisia päiviä suomalaisen golfin eteen. Meillä oli Tuusulassa yksi päivä. Ja sitten oli, mä kävin vetää Paltamossa Kainuun golfkenttien niin kuin valmentajille ja heidän ennen kaikkea junnuille edustuspelaajille tämmöisen treenipäivän, miten kilpapelaajat niin kuin, tavoittelisi ja harjoittelee tekee ja mitä se tuo. Mutta se synnytti mulle idean, Matti. Matti ei tiedä tästä näin. Elikkä vielä. Ei vielä, kohta. Ja tekin tiedätte samalla on se, että haaste ennen kaikkea mun mielestä Suomen PGA:lle, haaste Suomen Golfliitolle suunnasta, miten saa Suomi golfin nousuun, on se, että mä kokisin, että mikä on win-win situation, että sitoutetaan pelaajia, nousevia pelaajia eri kentille vetämään junnuille, edustuspelaajille, jotka siis tämmösiä tarjotaan pelaajalla kilpapelaajia, nuoria ammattilaisia, jotka on jotain saavuttanut, on menossa jonnekin, niin Suomen Golfliitto palkkaisi niin sanotusti suomalaiset kilpapelaajat vetämään ympäri Suomea junnuille edustuspelaajille treenejä ja kertomaan, miten he harjoittelee, miten he kehittää itteensä. Ne junnut saa siinä hirveästi ja siinä samoin Golfliitto saa niin kuin valutettua niin kuin tavallaan tukirahoja mun mielestä oikeaan, niin kuin oikeaan tekemiseen. Ja sitten taas mun mielestä, mitä tää kuulostaa sun mielestä? Äkkiä on erittäin hyvältä. Nerokkaalta mun mielestä, nerokkaalta korostan. Toinen on se esimerkiksi, että nyt varmasti mitä valmentajan kanssa ollaan puhuttu tässä eri ihmisten kanssa, että minkä takia ei lanseerata semmoista iskujoukkuetta, siis valmentajia sanotaan, että siellä olisi jokaisen eri osa-alueen niin kuin ylivoimainen proffa kouluttamassa suomalaisia valmentajia, jotka on eniten niin kuin tekemissä just näiden golfareiden ja junnujen kanssa. Eli siellä olisi niin kuin vaikka Matti Ojala, swingispesialisti, Timo Rauhala, treenauttaja, joka saa sitten pelaajasta sen isoitettu eri. Sitten olisi vaikka uusi maajoukkueen valmentaja kertoisi niinku tilastoinnista, niinku, että miten maailman huipuun mennään, miten sä voit seuraa sitä sun kehittymistä ja niin edelleen, niin edelleen. Tämmöinen iskujoukko, mitä sä oot tästä mieltä? Tämmöinen niinku kouluttaisi valmentajia ja kilpapelaajat kouluttaisi niinku, ja junnuja. Ja sitten tavallaan siihen laittaisi summa kasaan ja laittaisi Suomi Golf nousuun. Kuulostaa hyvältä. Ja äkkiä sanottuna, niin lyhyesti sanottu, niin se yhdistää. Nimenomaan, se yhdistää. Se yhdistää. Ettei, ja avoimuutta, eikö niin kanssa? No niin, avoimuutta ja yhteenkuuluvuutta, että tehdään kimpassa eikä kaikki erikseen. Just näin. Ei mulla oikeastaan hirveästi muuta ole. Mun mielestä tää oli. Ottakaa, mun mielestä kommentoikaa, mikä toi idea, jos te saitte mitään selvää. Mä en ole hirveän selvä näissä, mutta mun mielestä toi olisi aika nerokasta. Kyllä. Jossain määrin. Ja ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Me lähdetään ne lepäämään. Hyvä. Moro. Moi.